Tässä Sami Metelinen, verkkouutiset Lappeenranta, kokoomuksen puoluekokous, puheenjohtajavaalin. Tulos on selvä, Petteri Orpo on kokoomuksen uusi puheenjohtaja. Kyselen täällä tunnelmia. Seuraavaksi meillä on haastattelussa demarinäkökulmaa. Terve, esitteletkö itsesi? Joo, terve. Mä oon Nokela Juhani, töissä tuolla Tekniikka-akateemisessa täällä tarkkailijana katsomassa, että miltä kokoomustunnelmat näyttää tällä hetkellä. Ja kyllä täytyy sanoa, että vaikka jakoa oli, niin kyllä tämä nyt vielä ainakin näyttää yhtenäiseltä porukalta. Miltä sun mielestä näyttää Petteri Orpo, miten se on täällä esiintynyt? Minkälainen puheenjohtaja hänestä tulee sun mielestä? No, kyllä mulla vaikutti, että hänellä on niin kuin hyvin laaja katsantokanta ja on näin niin kuin demarin näkökulmasta niin ehkä askeleen lähempänä palkansaajaliikettä, joka meille toki on omalla tavallaan tärkeää. Ja se niin kuin pragmaattisuus kyllä, näin niin kuin itsekin pragmaattisena, ehkä jonkin sortin sinipuna demarina, niin koen, että kyllä tässä niin kuin tulevaisuudessa yhteistyömahdollisuuksia varmasti on. Eli sinipunalla on taas tulevaisuutta. Niin minähän en ole puoluejohdossa, mutta jos minulta kysytään, niin ehdottomasti. Kiitoksia oikein paljon, Juhani, ja hyvää jatkoa puoluekokoukseen. Kiitos.